Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa jatketaan tämän talvipommi E3 korjailuja imuvuoteen etsimisellä, mistä puhuin viime kerralla. Mikä helpoten onnistuu ottamalla koko imusaira irti. Sehän tosiaan, siinähän menee homma irrottaa tuossa, mutta se, että jos haluaa olla varma, että ei ole mitään imuvuotoa, niin tuossa niin pituusti jo tuossa tuplavarauksella letkuja tuolla alla, että ne on pakko ottaa imusarja pois. Ja tästä sitten mulla täältä löytyy jo valmiina näitä huohottimen osia, mitä täällä onkaan letkuja. Petri oli näitä joskus tähän hommannut eikä ikinä pistänyt paikalleen, niin pistetäänpä nuo sinne ainakin paikalle ja katsotaan mitä muuta löytyy rikki, niin sitä oikeastaan varmaan kaikki kannattaa vaihtaa mitä sitä löytyy. Niin laitaanpa purkamaan imusarjaa pois tuosta eestä. Imusarjan irtipurkaminen näistä ei ole mikään älyttömän hankala urakka, vaan lähinnä aikaa vievä ja ärsyttävä. Työjärjestys on irrottaa kamat ennen kaasuläppää ensin, sitten johtokotelo sekä johdot ja itse kaasuläppä sen jälkeen. Tämän jälkeen pääsee käsiksi kaasuläpän alla olevaan pulttiin ja kun se on pois, voi suutinkiskon ja sen johtokourun ottaa pois. Kun nämä on tehty, niin imusarjan pultit voi aukoa ja nostaa sen pois. Irrottelee siinä samalla sitten letkut sun muut, mitkä on vielä unohtunut paikalleen. Heti imusarjan purun jälkeen huomasin, että tyhjäkantiventtiiliin menevässä letkussa oli halkeamia. Ei vielä läpi asti, mutta joutaa vaihtoon kumminkin. Tämä on varmasti kaikkein yleisin kohta imuvuoroille M52TU ja M54 koneissa. Ja tuota ei näe, ellei käytä kaasuläpälle meneviä letkuja irti. Tämän lisäksi separaattorilta bensanpaineen säätimille menevässä letkussa oli iso halkeama, mikä pitäisi näkyä mustana viivana tuossa letkussa. Tämän lisäksi huotinputki näkyy olevan öljyinen, eli sekin vuotaa jostain ilmaa. Selvää vikaa ei näy, mutta jos siitä pääsee öljy läpi, niin pääsee kyllä ilmakin. Varmaan pahin vuoto on kuitenkin tässä yhdysputkessa, joka on täysin kovettunut ja se ei pysy enää ollenkaan tuossa muovikulmassa kiinni. No, aloitetaan korjaus ottamalla kaikki veke ja uudet kamat tilalle. Tämä settihän olisi voinut olla Cold Country-versio, joka ehkäisee huohottimen jäätymistä talvella, mutta Petri oli hommannut jo normiversio, niin laitetaan nyt se. Eikä mulla nyt ainakaan kertaakaan jäätynyt normihuohotinkaan, niin eiköhän se mene. Tää hitto. Tää on ollutkaan tää. No eikäkään perkele. Myös huohottimen paluuletku on hyvä vaihtaa, jonka jälkeen imusarjan voi nostaa takaisin paikalleen. Noista mahdollisista imuvuotopaikoista jäi mainitsematta tulpat tuolla imusarjan päässä, mutta tässä on kuva niistä ja muistakaa tarkastaa niiden kunto kun etsitte imuvuotoja.
Nyt kun tässä on nämä suuttimetkin tällä esillä, niin tämä on oikein hyvä aika nämä suuttimet vaihtaa vaikka isompi, niin voi ajaa viinalla tällä vehkeellä. Ja... Oi saatana, sitä tuli pennassa. Nämä on tämmöiset Bossin, hetkinen, oli ihan eri mittaiset. Enpäs muistanut tätä. No. Pitäisi jotkut spacerit pistää tuonne, mutta joo, tämmöiset Bossi 831 loppuset ja tässähän tosiaan tämmöistä piikkiä kuin näissä vakioissa, mutta toimii se ihan samalla lailla silläkin, mutta tässä joku pikku jotakin spaceria pistää tonne väliin, kun en muistanutkaan, että no pitemmät pitää nuo vakiot, mutta no, se ole mikään. Tulevien vuotojen ehkäisemiseksi laitoin tosiaan uuden kaasuläpälle ja yhdekantiventtiille menevän letkun. No niin, se on siellä paikallaan ja tämän kanssa oikeasti kannattaa käyttää aikaa katsoa 100 kertaa, että se on varmasti kohdalla, kun tavasti näistä M50-sarjan moottorista yksi vittumaisimpia osia saada kunnolla paikalleen näissä vehkeissä. Ja tahtoo olla, että se joko tämä tyhjäkääntiventtiilin tai sitten tämän kaasuläpän liitos vähän irvistää tuota. Se saattaa näyttää, että on paikallaan, mutta se saattaa sitten ajan myötä sitä vähän luiskahtaa pihalle ja tulla imuvuotoa ja muuta. Niin kannattaa katsoa monen kertaa. Tämä nyt vaatii näköjään meikälläkin 3 yritystä, että se meni oikeasti kohdalleen vasta tuohon noin. Niin olkaa tämä imukärsän kanssa tarkkana tässä, mutta nyt se on paikalleen, niin voidaan nakata sitten vielä loput tuohon kiinni. Okei, se vaati 4 yritystä, että tuon sai kohdalleen tuolla paikalle. Eli vielä vähän korjata asentoa, kun tämä pisti paikalleen, mutta jospa nyt olisi vihdoin siellä ja kaikki hotki pitäisi olla paikallaan ja ainakin näyttäisi, että se on siellä kiinni. Ja pistää vielä tuoretta ilmansuodatinta paikalleen, kun tiedät kuinka vanha tämäkin täällä on. Ainakin pörriäisiä siellä riittää. Noniin. Seuraava homma on sitten nämä xenonit, kun vissiin tämän puolen ballasti on sökönä, niin ei taho syttyä tämä polttimo. No, mitä ihmettä. Nyt. Niin, tässä on
Tämänpä irti ja kokeiltaanpa eri ballastia tänne paikalleen. Uudet alkuperäiset ballastit maksaa aivan liikaa meikäläisen budjetille ja kiinalaisiin taas ei ole mitään luottamista, niin hommasin sitten 20 vähän rikkinäisen hellan xenonvalon, mistä ryöstin ballastin tähän. Jaha, on tämä liitinkin rikki. No, tätäkin vaihtaa. Aivan paskana. Aivan paskana. No, katsotaan minkälaiset polttimot täällä näin on. Miten nämä lähti irti? Tuota piti vääntää. Jaha. Hyi! D2X Lunex, sen on jotakin kiinalaista paskaa. Pistetäänpä ihan oikeat polttimot tilalle. No niin, eli ihan aitoa oikeata Osramia sinne tilalle. Nämä ei ole ne Osramilta oli näköjään tullut vähän semmonen parempikin malli, mutta nämä oli nämä perinteisemmät, paljon halvemmat mitä ne uudet mallit. Niin otin tällaiset ihan perinteiset. Mulla pitäisi varmasti mennä nämä viimeisen päälle hyvin tähän tarkoitukseen nämäkin. Ne on kumminkin nämä xenonit vaan lähivaloille, niin ei nyt lähivalot tarvi mikään superkirkkaat olla, että kunhan nyt on toimivat kumminkin edes. Sinne. Sitten kumisukka paikalleen. Siinä ja sitten näköjään tällaiset Tunikin ledit oli pedillä parkkeina tässä näin. Nostaan takaisin paikalle. Vaihtamme polttimoa toiselle puolelle ja kokeillaan sitten. No niin, siellä on nyt uusi ballasti tuolla ja kummallakin puolella uudet polttimot, niin katsotaan syttyisikö ne. Jes, nyt syttyy kummatkin xenonit, eli se valohmo pitäisi olla sille selvä. Katsotaan vielä, että pitkästi syttyy, niin meillä valot kunnossa. Jep, valot ok. Jep, ja tuossa aikaisemmin tosiaan vaihdettiin ne isommat suutteet tuonne paikalle, että pystyy viinaa ajamaan, niin pistämpä tätä viinaa tänne tankkiin, että ihan urakalla, että saadaan heti käymään tällä halvemmalla polttoaineella. Eikä sitä nykyään enää mitään järkeä ajaa pensalla, kun viinaakin saa melkein joka paikasta ja paljon halvempi ajaa mitä pensalla. Ja haiseekin vielä paremmalle mitä pensaa, ainakin minun mielestä. Jenkit aina kaikilla videolla saa väittää, että haisee helvetin pahalle tämä E80 ja ne vaan. Minusta kai tämä haisee hyvälle. Ja kai se on erona sitten se, kun Jenkeissä ne tekee sen maissista ja hyi saatana jostakin maissista ja täällä Suomessa sentään tehdään biojätteistä, niin kai se siksi haisee paremmalta täällä näin. Vaan ainakin tämmösen ihanan pinkin väristä se ei mitään muuta. Jos te ihmettelitte mikä tämä piikki on, niin se on ihan vaan sen takia kun alkaa tuo luukku mikä tuolla on tuolla bensankatosysteemissä, koska äsken se ei ollut vielä auki se luukku siellä, niin nämä tuli kaikki lattialle, niin pidetääpä tuolla piikillä auki se luukku. Nonne, eiköhän se ole siinä ja mitenkään nyt osaa pois. Se on nyt siinä, ajetaan tällä. Noniin, siinä on vielä lisää viinaa tuolla. No, eikä siinä. Pistetään läppäri kiinni ja katsotaan jos se saisi käymään kunnolla.
Eli tosiaan tietokoneella latailen moottoriohjauksen sisään kartat, jotka on tehty viinalle ja noille suuttimille. No niin, tästä taas käyntistä. Nonni, sehän käy. Seuraavaksi olisikin sitten aika nostaa auto nosturille ja ruveta kytkintä vaihtamaan, mutta jätetään se seuraavaan osaan.